a bit more of this, okay, a bit more of this. Ne, jotka eivät tuosta äskeisestä ymmärtäneet, niin Björkkihän tietysti totesi, että äitinä ja rockmuusikkona oleminen eivät niin kuin tavallaan syö toisiltaan mitään, vaan kysymys on siitä, että jokaisen täytyy kuitenkin elättää itsensä ja kantaa ruokaa lapsille ja itselleen, niin että kaikki on järjestelykysymystä sitten. Björk, your mother is called Hilda and she is kind of a spiritual practitioner and she has her album come out yet too. How do you two get along together with your mom? Well, I can't stay in the same house as her. Why is that? Really? No, it's just classical mother and daughter. You know, I love her very much. But she was from the hippie generation, Yeah. so which she was a very classic example from that. So I think I'm a very classic example of a hippie child who wants things just to be a little bit more common sense and down to earth, you know. Niin, Björk tuossa sanoi, että hänen, niin, oliko se niin, että hänen äitinsä Hilda, niin häneltä on tullut jonkinlainen levy ulos tässä. Ja Manna kysyi, että miten hän tulee niin äitinsä kanssa toimimaan. Hän totesi tuossa vaan, että hän on ilmeisesti tyypillinen hippien lapsi, joka haluaa kuitenkin, että elämässä on jonkinlaista tasapainoa ja rauhaa sitten kuitenkin. In your life you love to mix fantasy and reality and you said that you are opposite with extremes. Why? I think everybody, you know, you can't live with just fantasy or just reality, or you can't have 90%. You have to have 50-50. And I like things to be pure. I like extreme things like chocolate or Indian very strong food. But I don't like in between something boring like bread or potato, you know. And with the same thing with all other things, you know. I like things to be very imaginative and full force, strong fantasy. But then I like things to be very real and very, I don't know. I don't think I'm wrong or right. I just think it's my character, you know. Mikä se kysymys olikaan? Hän tykkää siis yhdistää fantasiaa ja reality. Niin, eli hauska niin vertaus silleen, että hänen mielestään extremities on niin suklaa ja intialainen ruoka, aika hauskaa. Niin mielestäni jokainen tulee ilmeisesti aika ääripäät, mutta että tasaisuus myöskään toisaalta ei ole hyvä, mutta eikö hän kuitenkin sano, että hän niin pitää tasaisista ja selkeistä asioista myöskin? Toisaalta. It seems that you have very strong accent. Even though you have been living in London for a long time, is that just a part of your image that you have to pretend to be a kind of foreign pop star, or what? I wish I knew what this image bollocks is. I just don't know what it is, you know. I can only talk the way I talk. That's your real language. You know, if I was that good at accent, I would probably be up there with Peter Sellers, you know, and the comedians of the world. But I'm sorry, this is just the way I am, you know. Okay.